Morjesta taas. Se olisi uutta video taas ja niin kuin mä tuossa viime videolla lupasin, niin nyt olisi sitten tätä uutta päkiä näytöllä ja katsotaan samalla mitä siellä päkistä löytyy. Eli tää on tosiaan Squatsin Legend Päki mallia Katriina Allen. Ja se mitä nyt on ollut sit heittänyt sen kanssa ehkä joku tommonen 10-15 kierrosta, niin on kyllä tilava päki. Et mulla on tää nyt isossa, täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kiekkoa. Ja nää on niinku tosi väljästi täällä. Ja sitten täällä päällä mulla on vielä, täällä on vielä 5 kiekkoa ja tännekin mahtuu vielä varmaan 2-3 kiekkoa lisää. Et on kyllä tilava. Sitten täältä puolelta löytyy magneetilla oleva pikkutasku. Tännekin saa sitten varmaan puhelimen. Itse käyttänyt tosiaan puhelinta siellä ja sitten täällä on tämmönen pienempi sivutasku, missä mulla on pyyhkeitä ja sitten on jotain whale-säkkiä. Ja sitten on toisella puolella mulla on juomapullo. Tänne mahtuu hyvin kaksi tuommoista puoli litra juomapulloa. Sitten tuossa ylhäällä mulla on minitaskut. Siinä ei oikein viitti mitään arvotavaraa pitää, että siitä kyllä tippuu aika helposti sitten. Ja sitten kummallakin puolella on tosi isot tämmöiset sivutaskut. Mullakin oli jossain vaiheessa, kun oli kylmempää, niin täällä oli sitten täällä oli toisessa taskussa oli takki ja toisessa oli huppari, sit kun tuli lämmin, niin eikä ollut niinku moksiskaan, että meni ihan kevyesti. Et ainoa, ja sitten tosiaan nämä olkaimet on niinku tosi hyvin topattu ja on kevyt, et varmaan kevyin reppu mitä mulla on ikinä ollut mukana. Ja sitten eipä muuta oikeastaan, et ainoa miinukset on, että vähän on semmonen kiihkerä, että ehkä vähän helpommin kaatuu mitä mikään muu päki, et kun täällä ei tosiaan pohjassa ole mitään semmosia kovikkeita. Et se on ainoa. Ja sitten ehkä mitä kaipais, niin olisi joku sateenvarjo, ihan oma sateenvarjopaikka, mutta mäkin olen pistänyt tänne, täältä ylhäältä menee suora tonne alas asti rakoni. Sinne saa kyllä ihan hyvin sateenvarjon pysymään. Ja sama just jos on joku pitkä keppi tai joku koukkurikeppi, niin senkin saa kyllä sinne ihan kevyesti. Et on ollut kyllä tosi hyvä. Eipä ole valittamista. Sitten mennään niihin kiekkoihin. Puttaan viime kesänä tosiaan vaihdoin Prodigyn kiekoista Glass Diskille. Ja sitä kautta sitten puttereiksi on tullut Glassin kändit. Toinen on Hardi. Tämä puttaa vähän niin kuin kauempaa. En tiedä mikä siinä on. Näissä ei ole mun mielestä lennossa mitään eroa, mutta kauempaa tulee tämän Hardin kanssa putattua. Ja sitten normaalisti tämän softilla. Tuntuu mun käteen tosi hyvältä ja ei ole ollut kyllä mitään valittamista näiden suhteen. Sitten heittoputtereina mulla on pari kappaletta popcornia. Mulla on täällä Heidi Laineen Sunny popcorni, mitä mä käytän vähän enemmän. Tää on semmonen just niinku kääntää vähän oikealle, jos heittää flättinä. Eikä kyllä koskaan tuu sit takaisin. Että tää kyllä sit vaan jatkaa menoa. Et jos haluu suoraan pilliä heittää, niin aika paljon saa hyssyä pistää. Ja sit se suoristaa ja jatkaa vaan matkaansa. Mä tykkään popparista tosi paljon. Ja sitten otin sen seuraavaksi tuommoisen Hardi-popparin kanssa. En tiedä, että mä otin tämän oikeastaan päkiin sitä, että jos vaihtaisi noi putterit näihin poppareihin. Ne on aika samanlaisia omasta mielestä. Tää on ehkä vähän syvempi tää poppari tuohon kändiin verrattuna. Et katsotaan, jos ne jossain vaihteessa vaihtuisi kokonaan poppareiksi. Semmoset oli putterit. Niin joo, ja onhan mulla vielä sitten toi Futke. Tää on ite värjäämä Futke ja tää on sit semmonen lähestymiskiekko mulla, että kun noi popparit on vähän niin
alivakaita, niin sitten tää on semmonen, mikä pitää kyllä sit linjassa. Semmoset. Sitten lähestymiskiekkoja löytyy. Tuossa on Steady Mintti. Tää on semmonen, että mä heitän tätä forella enimmäkseen ja tää menee ihan suoraan ja sit antaa sen loppufeidin. Joskus tulee kans heitetty sitten päkkärilläkin tätä lähestymistä. Et jos tarvii vähän pidemmälle päästä, millä toi futkella ei pääse, niin sit mä otan tän mintin kätteen. Sitten toinen on tietty peppermintti. Että tää on varmaan eniten mun käytössä lähäreissä. Että tää on tosi vakaa. Ja voi heittää mihin tuulee tahansa, niin kyllä aina tulee takaisin. Että ainoa mitä itse kaipaisin, olisi yhtä vakaa, mutta mikä lentäisi pikkasen, olisi liidokkaampi. Mutta muuten kyllä on kyllä tosi hyvä. Sitten midareita. Midareita löytyy tällä hetkellä 3 kappaletta. Niistä oikeastaan alivakain on tämä berry. Tai on vähän kulutettu. Ja menee ihan suoraan, että vähän kovemmalla vedolla niin kääntää pikkasen yli ja tulee sitten kyllä takaisin. Että on niihin metsäpilleisiin 80 asti. Meikäläisen semmonen vakiokiekko. Sitä tulee paljon heitettyä. Sitten löytyy Blueberry Glow perry. Tää on astetta vakaampi kuin toi normiperry. Ja tää ei oikeastaan käännä yhtään, vähän kovempaakin kuin vettää, niin ei käännä yhtään yli, vaan menee vaan suoraan ja sitten feidaa lopussa. Et itse tää tuntuma on vähän jotenkin pehmeämpi mitä toi Steady perry, niin tää on, tykkään tän tuntumasta paljon enemmän. Ja sit mulla on vielä kolmantena on guava. Mä odotin tästä guavasta, että tää olisi ollut paljon vakaampi mitä tää on. Että tää on lähes saman lentoinen kuin noi perryt, ainakin mulle. Ja ja sit vähänkin, tää ei kestä oikeastaan tuulta kyllä niin paljon kuin toi glow perry. Mut jotenkin vaan, tää liitää sit taas pitemmälle. Et kyllä siinä niinku paikkas tuo päkis on. Tää on vähän ehkä liidokkaampi mitä noi perryt. Semmosia oli midarit. Ja sitten tästä löytyy sitten fairway drivereita. Löytyy 2 kappaletta, pitäisi ainakin löytyä kuugieta. Sitten on sooda. Ja otetaan tuolta vielä, kai loottuskin siihen vielä menee. Eli näistä alivakampana sooda. Ja niistä sitä tykkään kyllä tosi paljon heittää. Kun tän heittää hysseen, niin se nostaa itses vakaaksi ja sitten vaan liitää oikealle. Ja tulee lopuksi takaisin kyllä. Että ei ole niinku mikään liian alivakaa kuitenkaan. Tää on yksi lemppareista näistä väylädrivereista. Sitten loottus. Menee ihan suoraan ja kovemmalla vedolla sit kääntää vähän yli. Mutta semmosiin aika suoriin heittoihin tulee käytetty tätä loottusta. Vähän vähemmällä käytöllä ainakin mitä toi sooda. Ja sitten on 2 kappaletta kuugiita. Nämä on molemmat steady kuugiita ja tää liilanvärinen, niin sitä tulee ehkä enemmän heitettyä. Tää on pikkasen suorempi ja feidaa sit lopussa. Ja sitten tää on vähän enemmän liitoa kuin sitten tässä. Tää on vähän flatimpi, että tätä ehkä tulee käytetty jonkun verran forella enemmän, että liilaa ei tule heitetty forella ollenkaan. Ja tää on semmonen, että yleensä heitän sitten ottaa hysseen, mitä tarvii niinku vasemmalle, koko ajan vasemmalle kääntää, niin sit heittää kuugiita. Et on kyllä luotettava, kestää kans tuulta aika hyvin. Sitten ei varmaan olekaan jäljellä muuta kuin noita distance-pannuja. Olisiko tuo vielä toi, niin onhan tää Spicy, onko tää nyt sit distance-kiekko vai väylädriveri, en tiedä. Fairway driversin lukee, niin eiköhän se väyläksi sit oo. Ja tää on mun sit vähän niinku pitemmälle forella, mitä mä heitän, millä mä en pääse sit tuolla
peppermintillä tai mintillä, niin sitten tulee spicea heitettyä. Ja tää on tosi vakaa ja tosiaan pitää hyvin paikkas toi 4 liito, että tää ei kyllä, mä en saa tätä vaan lentämään kauhean pitkälle. Vaikka kuin vetäisi hampaat irvessä, niin tää ei kauhean pitkälle lennä. Mutta tää on niinku luotettava. Että tämän voi heittää pienen antsaa ja sitten se tulee varmasti takaisin. Et sinänsä niinku luottokiekko. Ja sitten mennään noihin distanseen. Ja täältä tulee otetaan tuolta noita haneita ensin. Ja cinnamon, no onhan tää cinnamonikin. Mähän unohdin kokonaan mun cinnamoni. Sitten se menee sitten tohon niinku luottuksen ja sitten noitten kuukien väliin. Heittää, että menee suoraan ja menee paljon pitemmälle sitten kuin kuuki. Mutta kuitenkin tää on yllättävän vakaa ainakin meikäläiselle, että jotenkin tykkää. Meikäläisen värjäämä tämänkin. Ihan komien näköinen, omasta mielestä ainakin. Ja sitten, jos päästäisiin jo näihin väylädraivereihin. Eli mulla on 2 kappaletta haniita. On tää normi Steady Honey. Ja tää on tosi alivakaa, että tää on aika flipperi. Et lähtee kyllä kovas myötäisessäkin kääntämään oikealle. Mut on sitten taas lentää pisimpään mulle, että tää menee sinne varmaan oikein hyvällä heitolla, niin joku 120 menee tämä pannu ja olen tykännyt. Saa heittää semmoista hysseflippiä, mistä mä tykkään paljon. Hyvä kiekko. Sitten on Double Steady Honey. Tää on astetta vakaampi kuin toi äskeinen honey ja tääkin kyllä kääntää ylitte, mutta tulee varmasti sit takaisin, että ei ole semmoinen, että tarvii pelätä, että menisi rolleriksi tai muuta. Et sinänsä, tää on mun semmonen varmaan go-to päkkäri, kun pitäisi avata johonkin, niin tää on semmonen yleisin varmaan millä avaa. Sitten on Glassin Tone saltti ja tää on semmonen sanotaan hanin ja normi Steady saltin väliin hyvin osuva. Ei kestä tuulta niin paljon kuin Steady saltti, mutta sitten taas kestää paremmin kuin toi hani. Tää on kans semmonen, että jos halutaan ihan pillisuoraan ja sitten kääntyy vasemmalle, feidaa, niin silloin mä otan tämän käyttöön, että tällä tulee sitten heitettyä. Aika paljon on kulunut, mulla on tuolla toinenkin vielä uutena odottamassa sisään ajoa, mutta on ollut kyllä ainakin omasta mielestä hyvä. Ja tää on just, että päältä on tosi kripikäs ja sitten alta kuitenkin kovaa. Tuntuu, että on kestänyt ja tääkin on jo saanut osumia aika paljon. Eikä ole niinku juuri yhtään mitään missään lommoja mitään. Sitten löytyy Steady saltti tosiaan. Tää tulee heitettiin, jos vähän enemmän tuulee ja mitä toi Tone ei kestä, niin sit otetaan tämä käyttöön. Ja sitten jos täytyy forelle heittää sinne jonnekin 90 satkuun, niin sit tulee tää. Sitten mä heitän tätä Steady salttia. Mä jostain syystä Tonea vielä saanut oikein tuohon fore osumaan näppeihin. Mutta tän kanssa tulee sit kyllä viskottua niitä forella enimmäkseen ja joskus satunnaisesti päkkäsilläkin. Ja sitten täytyy olla pepperi, täytyy aina olla laukussa. Että tää on meikäläiselle tosi ylivakaa. Että heitän melkein pelkästään forella tätä. Ja tämänkin saa kyllä lentämään melkein 90, vaikka onkin vakaa pannu. Ja olen tykännyt, tää on jotenkin vielä osuu kätteen paremmin kuin toi saltti, että tän kun vähän kuluttaa vielä enemmän, niin sitten se kyllä menee ton salti ohi forekiakkona. Tuo on tykännyt. Ei ole kauhean kauaa vielä ollut, mutta näistä
näin ne kiekot sitten on käyty läpi ja mulla ei nyt ihan paljon vielä ole, että pitäisi ehkä joku mango pitäisi vielä hankkia tonne päkiin, että semmonen ainakin puuttuu toistaiseksi. Ja oikeastaan tiedä tarviiko jotain muuta. Ei varmaan. Nyt on tässä kuitenkin vasta alle vuosi heitetty klassia kokonaan ja ei niitä ole vielä päässyt kuluttamaan ja eikä vielä ihan ole ollut niin tuttuja kaikki kiekot vielä. Mutta ehkä tuossa jos vuoden pari vielä heittelee niillä, niin sit rupeaa niinku tietää, että just mitä moodeja pelkästään päkiin haluaa. Ja kun haluaisi semmoisen yksinkertaisen päkin, missä olisi vaan muutama tietty moodi ja sitten vaan eri kulutusasteita niille. Mutta tämmönen päkivideo tällä kertaa. Jos tykkäsit, pistä tiliseurantaa ja nähdään taas ensi kerralla. Moi!